Kato, tervetuloa tänne Kaasuva kukkaruusohjelman pariin. Ja tänään meillä olisi tarkoituksena ottaa ja purkaa tällainen Hoover Infinity kuivorumpu ja pistää se takaisin kasaan. Tää ei toimi tällä hetkellä, mutta sit kun se on kasattu, niin sit se toimii ihan varmasti. Eiköhän lähdetä pommiin. Sitten muuta kun ruvetaan purkaa tätä. Tässä on savottaa meitä vähän enemmänkin tätä työkaluja. Ruvetaan katteleen, että mitä tää veli on syönyt. Tähän tarvitsee semmotteen. En mä nyt löydä sitä täältä, mutta tollanen ristipä. Ja sitten ruvetaan ruuvailemaan irti näitä juttuja täältä. Katsotaan se Beryllium ruuvit. Nää on tosi kestävää. Tällaisia kannattais kaikkien käyttää. Kyllä mä suosittelen vahvasti, että se lähtisi sitten ihan. Vielä lähtee vähän momenttia on liikaa, mutta kun tässä ei voi säätää, niin mennään ihan raasti näin. Ja mä luotan teihin kyllä, että tuolla saatte kotona tehdä vastaavanlainen operaatio. Oi, kuule. Jäänästi toikaan joku. Rupee tuntuu vähän jo irtoava. Pakkukin näyttää olevan loppuun, mutta kohta pistetään se lataukseen ja keitetään kahviksi. Se kuuluu syövaiheessa ihan varmasti. Tässä on tosiaan nämä ruuvit. Nää ei ole ihan perinteisiä. Ja näissä on tällainen 15 kulma torksi. Mutta kyllä sen sitä pois saa, kun viittiin vaan vähän ruuvailla. Avataan toikin tosta. Katsotaan miten siellä on. Tässä onkin vähän hankalampi toi. Me tarvii laittaa siihen. Ja siinä onkin tosiaan 6 ja 3. Ei lähtenyt ihan tolla, mutta kyllä se jollain lähti. Tollasella se varmaan. Katsotaan. Noniin. No, rupee perkele lähtee sekin. Oli jo kissaa ehtinyt sanoa, mutta ei se yrittänyt. Laitetaan nää ruuvit talteen. Kun se joudutaan laittaa takaisin kasaan, niin siitä on vähän enemmän apua, kun on nää ruuvit tallessa. Tuolla taas lähdetään vähemmän. Tää on kätevä tää ledi tässä. Näkee tosi hyvin tuon oman kämmeen syrjään, kun tätä rupee ruuva nyt se, kato nyt se vähän näkyy taas, kun oli käsissä nää edessä. Okei, Noin! Ai, tää pääsee hienosti näppä. Nää on kyllä hyvin laitettu. Hooveripojat on pistänyt tehtaalle parasta. Noin, se lähti koko helvetin jättämään. Nyt talteen niinku mä äsken kerran. Sitten tossa on taas tollanen. Toi on toi 3,5 mm. No, 3,5 mm. Tässä on tämmönen hieno käänteisliipastus. Tää menee tälleen näin, kun kääntää vaan. Niin tosi kätevästi löytyy täältä just kaikkia muita kuin just se mitä sä tarvit. Noniin. Sitten pysäytetään tää asian äärelle kohta. Ruvetaan miettimään tarkemmin tätä kokonaista. Tässä on tosiaan tää lukitussalpa. No, täältä löytyy styroksi, pehmenteet. Ja sitten nyt kun ruvetaan käsittelemään muita muoviosia, niin työhanskat. Tää on väärän käden hanska, mutta se tehdään näin, että kun on tää väärän käden hanska, niin laitat sillä sen auki ja sit sä käännät näin. Sit sä vedät se oikeeseen käteen, eikä vasempaan käteen. Näppärää. Joo. Ja sitten kato, tällä avataan taas tää toinen hanska näin, niin se on, sitten menee, kato paljon juuria tonne. Noin. Ja sit nää on eri vahvuuksien hanskat. Tää kestää enemmän piirtoa kuin tää. Mutta eikö tossa tuu hirveä resistanssi? Siis tää resistanssihan on nimenomaan niinku minimoitu. Okay, tää on resistantti minimoitu.
Trumpin Glove. Eli niissä on hyvä kompetenssi sitten. Tää on ihan siis tää kompetenssihän on ihan huikee näissä Tää on tämmönen nyt tää. Näettekö te, tässä on nyt tää prosessi on niinku muotoutunut tässä. Täällä on muuten nukka siitä, ottaa se pois. Se puretaan kohta. Ja sitten tää kun on nyt avattu ja meillä on nää styroksit ja kaikki, niin laitetaan ne sivuun vähäksi aikaa ja no me ei nyt tonne päästä käsiksi tästä. Tää vaatii vähän tällaista soveltamista, että otetaan tosta tommonen käsityökalu. Eli manuaaliruupiväär, niin etsitään oikein pää. Ja sitä varten otetaan hanskat pois. Että työaika. No. Sitten katsotaan oikein pää. Tää ei ole oikea pää. Oikea pää. Toinen vasen pää. Tää on oikea. Onks noin komposiittia muuten? Nää on hiilikivikomposiittia. Joo. Eiku anteeksi, titaanikomposiittia. Joo. Ja tässä ei ollut nyt oikeata päätä niin käytännössä ollenkaan, joten me joudutaan nyt varmaan niin sitten antaa sen olla hetken aikaa. Laitetaan taas nää hanskat käteen, näin. Tulit sitten, Sitten lähdetään otetaan toi kuori pois niinku tästä lähdetään räppätä ja näin kaikki tietää vuotopöylyn lisäksi takia jo. Täällä on tää vesisäiliö jo. Jossa on yllättävän kyllä vettä, vaikka tää on noin 5 vuotta seisonut tyhjillään tää kone. Ei oo vaihtunut, että retentio on tosi hyvä, mikä on tosi tärkeä tällaisissa laitteissa, että tosiaan ja täällä on tosiaan ilmasto ei lähtenyt päälle, vaan täällä lähti muut laitteet päälle. Tässä on ilmansuodatin. Onks toi se Opelin malli? Ei, tää on Volkswagenin 97-98 tehty tuolla Puolan tehtaalla. Oh. Joo, nää on hyviä. Nää on niinku top of the line, niin sanottu. Ja sitten täällä on tosiaan kaikkea mörkket, eikä pimeitä. Sitten mehän voidaan vaikka tee ottaa tästä nyt sitten pois niinku heti tästä kuleksimasta. Eli tässä on nyt tää etualaritilä. Kutsutaan feissareiksi yleensä. Sitten kun mä ton ruuvaan pois tuolta, laitetaan taas ruuvilla talteen, nyt saadaan tää kasaankin joskus. Tosiaan eikä, noin. Vois tehdä ihan kotona tää homma? No kotonahan mä teen. Ai niin. Joo. Ja tuolta on otettu pois jo valmiiksi. Mä luulen, että toi tossa, niin toi on otettu jo aikaisemmin pois. Mä ajattelin näissä silloin ostovaiheessa ottaa se yhden pois, että se helpottaa tätä prosessia sitten kun ollaan niin kun itse tässä työn ääressä, niin ei tarvii sit ruveta etsiä. Nerokasta. Eiks ookin? Ja nyt näihin tarvitsi sitten tosiaan jakoavaimia. Onneksi mulla onkin tässä tällainen hyvä järeä jakoavain, jolla me saadaan tää homma editään vaan se oikee kulma ja leveysaste. Ja sitten ruvetaan. Tää pitää olla paljon tästä vipuvartta. Nyt kiristetään niin perkeisesti. Sitten ihminen ei toimi. Se on näppärän näköistä. Tää on siis. On hyvät kalut, niin tuo homma toimii. Siis mä oon aina sanonut, että hyvä työkalu pelastaa monta työvaihetta. Noin, se on nyt saatu auki. Mä tein käsilukut, säästetään aikaa ja työkalua. Kato, kun ei näin hyvää, tää kuluu. Kato, tää on jo kulunut aika paljon. Aivan joo. Huomaat, ja tossa on tuo kromikalvanointi on alkanut niin jo pikkuhiljaa syöpyä pois.
Aivan. Mä en voi riskeerata sitä, että tää kokonaan lähtee pois. Kato, kun sitten sen elektrolyysi purkautuu. Ja sittenhän tää ei enää pysy kasassa, tää niinku atomirakenne hajoaa kokonaan. Sit sulla on joku semmonen kasa tällaista tän väristä juttu. Mun tehdään myy tuolla kaupassa semmoista molekyylidiffuusio-spreitä. Joo, mutta ei me osteta niitä, kato kun Temusta on halvemmin. Ai niin, sori. Mut mulla ei ole Temun osoitetta. Mä muuten ihan by the way, niin kuulin, että se asuu nykyään Rengon suunnalla, mut... Temu. Et sieltä voisi tietysti kysellä. Mä en soita Temulle, että kun päästään kahville. Renkoa. Renko kahville. Mä nyt täällä kahville päässä. Sitten taas muista se kiristystekniikka. Sitten noin lattia on pieni kolostus pitää vääntää. Noin, sitten tää vääntömomentti on tässä perkuleen tärkeä. Momentumi on saatana tää on nyt tää on niin hieno virityshomma, että kylläkin tarvitsisi saada palakkaa. Se on ilo katsoa, kun ammattilainen tekee. No, pro on aina pro, mutta kyllä älkää menettäkö toivoa. Te pystytte tähän kyllä. Jostain se on minäkin aloittanut. Niin eikö sä silloin aikanaan tuolla Torvoilan suunnalla harjoittanut tätä toimintaa? Torvoilassa ja sit Pyysteuttuolla. Niin, näin. Mä olin siellä eräoppaana samalla ja... Aivan, juu, se oli silloin kun mä suoritin siellä Evolla ton... Se oli Perhosen kalastuskortin. Se oli Taunuksen Petrin omistama. Juu, Pete tuttu kaveri. Se on hyvä. Taunuksen Peten tosiaan, niin se oli toi lomakeskus. Joo, siis... Tää oot ollut siellä. Juu, ja sen broidihan on kato se Fordin Jorma. Juu, Fordin Jorma on tosi, että se... Vittu, miten sitä... Se oli kauhean kovainen kalu tuohon hommaan. Tää on ihan hirveen meisseli, eikö siis toi... Mikä tää? Ei nyt tää ei aukea. Jaakari, joo. Mä oon oppinut tästä hommasta niin paljon, että mä oon unohtanut, että kun sä oot elämässä aina näin oppinut. Siihen ei paljon tarvita, mutta... Ei. Onneksi jos saatana isompi tää. Muuten, minkä takia sä muuten avaat tätä laitetta? Mitä vai? Niin. Mitä vai? Tätä paneelia. Niin, että koko mömpeli. Kun tää ei kato toinen. Joo, nyt mä ymmärrän. Ne. Joo. Se on niinku... Eikö sä nyt... Siis kyllähän... Onks tää niinku rikki? No, jos se toimi, niin sit sori. Se voi olla lakossa. Ei, tää ei oo liitos. Tää on vapaa hiihtäjä. Tää on vapaasti riittävä. Tää onkin, nyt on itse tää taitaa olla tää ruupeliitos. Kun saat sen irti, niin varo sit sieltä suikkua sitä molekyyliä. Joo, se on molekyylivuo on tässä tosi haaste. Ja mä oon Neil deGrasse Tysonilta kysynyt neuvoa. Ja se sanoi, että anna mennä vaan, hyvä se tuolla pysyy. Oliko se se linnunradan liftari se kaveri? No tavallaan. Se on niinku... Kuuluuko se liittoon? Se kuuluu tohon astrofyysikoiden, tähtifyysikoiden, vai mikä tää avaruusfyysikoiden. Niin siis näitten fyysikoiden johonkin liittoon se kuuluu. Siis sama mistä Esko Partaa. Joo, sama juttu. Mä en tiedä miksi mä tän avasin, mut siis tää kuuluu kurkistoon, että mä aina välillä katsoo, että siellä on niinku... Et ei oo kenenkään Veronikan verran pikkuhousuja sen lipsahtanut sinne. Kuka? No se Veronika. Tiedätkö, se valmistaa perhoja terhossa. Niin, se on ton Samarin Jorgen poika. Juu, just se perhoja. Niin, mutta siis on se poika, se Veronika. No, poika, mikä sä luulet sen? No. Se saa olla ihan mikä se on. Väännä nyt sitä. Mä yritän koko ajan, mutta tää on ihan... Täällä on, kato, nää on nyt tää... Selkeästi tää vasemmisto on vaikeampi. Oikeet lähti heti missiin. Se on tää peli on aina tätä. Täällä on kyllä tämmönen... Vaalien alla katon. Tää on vaalipeliä. Nyt on kyllä...
Se on, toi on ilo katsoa, kun sä duunaat. Ilo tehdä. Ilo tehdä. Ihan teidän kaikkea. Onko sulla siinä... Ei, mun on kyllä tässä. Niin mä arvelinkin. Liima, ei oo. Sitä keikkaa tää. Täältä nyt vähän tuli sitä protonia pihalle. Ovat toikin. Mä en tiedä. Täytyy vähän siitä tempalle. Sieltä tulee mutta ihan hirveä aju. Niin on, mä en tiedä, tää muovaa kyllä niin. Se oli vähän väärässä. No mutta tää saattaa olla vähän iso tää tehtävä. Mutta kun toisaalta me ei millään pikkupiiperöillä. Vittu tää on. Mä en joutu vasaralla kohta ottaa heitä. Juu. Mut sit mä yleensä sitä kasattua ennen takaisin. Minäpäs käyn. Pistäs paussille, niin mä käyn hakemaan.